Kiitos jälleen kutsusta, että olette uskohenkisiä, kun mut tänne uskallatte pöytään. Mutta se, että kiva on täällä aina, kun ollaan tullut tänne ja on kokenut semmoista vapautta tässä seurakunnassa. Ja siellä, missä on pyhä henki, niin siellä on vapaus. Ja siellä ihminen kokee, että mulla on hyvä olla. Ja tätä ollaan rukoiltu ja pyydetty, että tänäänkin Jumalan henki saisi kohdata meitä syvästi ja enemmän kuin tähän asti. Meillä ihmisillä ei mitään kellekään annettavaa, ja jos me ihmisiltä odotetaan, niin kyllä me aina tyhjäksi jäädään. Ja se ei olekaan meidän käsissä. Ja sillä kun omaa elämää tässä miettinyt ja tahdon koko sydämellisesti pyrkiä elämään Jumalan suunnitelmissa ja Jumalan tahdossa ja antaudun elämässä siihen, vietän rukouselämään ja en sen tähden, että minä vaan saan palvella Jumalaa, vaan sen tähden, että minulla on rakkaussuhde Jumalaa. Ja kerran kun mun matka päättyy täällä, tai Jeesus saapuu omansa hakemaan, niin mä tiedän, että se suhde kestää mulle ajan tuolle puolelle. Ja tähän Jumala kutsuu meitä varmasti tänäänkin rakkaussuhteeseen. Ja oletteko koskaan miettinyt, että kuinka monta lupausta meille Jumalan sana sisältää? Mä nyt vähän tällainen, jotenkuten määrittelen sitä, niin Uuteen testamenttiin on luvattu meille noin 750–1200 lupausta ja meitä varten. Ja koko Raamattu yhteensä on melkein 9000 lupausta meidän elämään. Tietenkin siinä on nyt sellaisia lupauksia, mitkä vähän toistetaan monen otteeseen, niin kuitenkin sillä tavalla, että ymmärrän, että niitä on tosi paljon luvattu meidän elämään. Ja se on vaan siitä kiinni, kuinka paljon me halutaan ottaa Jumalan lupauksia oma elämään ja lähteä niitä toteuttamaan. Ja mikä muuta ei meitä kannattaa kuin Jumalan iankaikkinen sana ja sanan lupaukset. Mä vähän leikkimielisellä olen ajatellut näin, että no kerran kun me päästään sinne Jumalan valtakuntaan, niin mä uskon, että Jumala ottaa kädestä kiinni ja vie semmoiseen monien ovien eteen meidät. Ja niiden ovien yläpuolella lukee lupaus. Ja siellä on sinun ovi, missä on sinun lupaukset, siellä on minun ovi, missä on minun lupaukset. Ja Herra avaa sen oven ja sanoo näin, että katso Leiffi, että näin vähän omistit lupauksia ja näin paljon mä olisin tahtonut sun elämässä antaa. Mutta nythän me muutetaan tietenkin tapamme ja tottumuksemme ja me uskotaan Jumalan sanan lupauksia ja otetaan ne omaa elämää ja lähdetään elämään todeksi. Ja jonkun sanan Jumala on laskenut mun sydämelle ja meillä oli myös eilen tilaisuus Tampereella ja meni aika myöhäänkin. Siellä oli raamattutunti ja sitten oli kahvitukset ja sitten oli vielä iltatilaisuus siinä, että varmaan joskus 9 aikaa vai koska muutti vasta kotona. Ja sitten ollaan nyt täällä tänään ja se on suurta arvoa, että saadaan olla täällä tänään. Ja se, että ollaan rukoiltu ja näiden tilaisuuden puolesta. Mä laitan aina meidänkin seurakunnan Tampereella rukoilemaan ennen kaikkea ja mä tarvitsen rukousta. Mä en ole ollenkaan semmoinen, että mä voisin tai pystyisin. Että jos pyhä henki ei ole meillä apuna, niin kyllä yhtä tyhjää on nämä meidän kokoontumiset. Ja me tarvitaan Jumalan ennen kaikkea Jumalan pyhän hengen voimaa ja läsnäoloa meidän elämään. Ja mulla parikin semmoista tekstiä tuli ja uskoin sitten, että kun mietin, että tämä toinen on sitten tänään uskottu meidän jokaisen elämään. Ja jotain semmoista aihetta, että on olemassa kahdenlaista murhetta ihmisen elämässä. Ja me eletään semmoista aikakautta, että nämä murheet tahtoo tulla niin suureksi osaksi meidän elämää. On tietenkin näitä maallisia murheita, on sairautta ja on talousmurheita ja ihmissuuden murheita ja on kaikenlaista asioita, minkä kautta me murehdimme. Mutta sitten on myös toisenlaista murhetta olemassa ja se on Kristuksen mielen mukaista murhetta.
Ja kummallakin on selvät vaikutukset meidän elämään ja meidän hengelliseen elämään. Ja Raamattuhan puhuu paljon, että tämän maailman huolet ja murheet, ne tukahduttaa uskovaisen ihmisen elämän. Että se sammuu jossain kohtaa, jos me annetaan liikaa niille valtaa. Joo, mä ymmärrän, että monille voi tulla ajatukset, mutta miten minä niistä selviän? Ja kun ne aina tulee ne murheet ja aina on ongelmia, niin mitä mä niistä selviän? Niin mä uskon, että Jumalalla on vastaus, miten voit selvittää niistä murheista. Ja se, että Jumala haluaa kääntää sinut murheet tänään hänen murheeksi. Ja nyt kun sulle tulee tätä Kristuksen mielen mukaista murhetta, niin Raamattu lupaa sulle, se koituu sulle pelastukseksi, parannetuksi sun elämään ja avuksi sun elämään, jos sulla on Kristuksen mielen mukaista murhetta. Ja samoin se omakin elämä usein koittaa ja yrittää tulla kaikenlaista murhetta ihan tänne arkipäiväelämään, milloin talousjuttujen puolesta ja vähän terveydenkin puolesta ja vähän ehkä lastenkin puolesta ja omaisten puolesta ja mitä milloinkin niitä, kyllä niitä piisaa, vaikka säkkikaupalla kantaa ja näin. Ja sitten emäntä aina sanoo mulle, että mulla on semmoiset rennot aivot. Että niin tietenkin hän sitten hirveän herkästi reagoi kaikkiin, kun tulee vastoinkäymisiä ja tämmöisiä murheita, niin saattaa vähän itsekin ja niin poispäin, ja se on ymmärrettävää. Mutta mä oon jotenkin ja yritän kasvaa siihen, että mulla on ne Jumalan lupaukset. Ja joskus meidän tunteet hallitsee enemmän kuin Jumala meidän elämää, varsinkin niiden myrskyjen ja murheiden keskellä. Mutta mä oon yrittänyt pyrkiä ja rupailen ja taistelen sillä tavalla, että on ollut moniakin vaikeita elämäntilanteissa ja on tuntunut, että ei näistä selviä kyllä millä tavalla. Eikä edes itsellä mitään sellaista mahdollisuutta, että mä voisin jotenkin vaikuttaa. Että on ollut vähän niin kuin umpikujassa, että no miten tästä nyt mennään eteenpäin. Ja Jumala on muistuttanut, että minulla on sinun lupaukset. Että Jumalalla on lupaukset siellä myrskynkin keskellä, sun huolien ja murheiden keskellä. Ja mä oon tarttunut yli mun tuntemuksien, mun tunteiden, yli sitä, miltä olosuhteet näyttää. Mä oon lähtenyt rukoilemaan, mä oon lähtenyt kävelemään sinne murheitteni kanssa ja sanonut, Herra, sinun kätesi ei ole liian lyhyt auttamaan. Herra, sä selvität nämä minun huoleni, sä selvität nämä mun murheeni. Ja mä olen pysynyt sanassa, mä en ole pysynyt omassa tuntemuksissa tai katsonut olosuhteista. Ja mä lupaan sen teille, se on toiminut. Se on toiminut. Ja meillä on nämä sanan lupaukset, mitä me saamme julistaa omaa elämää. Silloin, kun sun elämässä painaa ne huolet ja murheet. Mutta käydään vähän katsomaan sanasta ja mitä sana sanoo näihin asioihin. Mä ottaisin Paavalin kirjeen korintolaisille, jos se Raamattu mukaan, niin aina on hyvä seurata Raamattua, kun ei tiedä koskaan, mitä se puhuu ja puhuu, niin pysytään sitten selvillä vesillä. Paavalin kirjeen korintolaisille 7. luvusta, siitä 90:11 jakeesta eteenpäin. Nyt iloitsen en siitä, että tulitte murheelliseksi, vaan siitä, että murheenne oli teille parannukseksi. Sillä te tulitte murheellisiksi Jumalan mielen mukaan, ettei teillä olisi mitään vahinkoa meistä. Sillä Jumalan mielen mukainen murhe saa aikaan parannuksen, joka koituu pelastukseksi ja jota ei kukaan kadu, mutta maailman murhe tuottaa kuolemaan. Sillä katsokaa, kuinka suurta intoa juuri tuo Jumalan mielen mukainen murehtimisenne on saanut teissä aikaan. Tässä tulee selkeä erotus siitä maailman ja Jumalan mielen mukaista murhesta. Ja siinä luvataan, kun meille tulee murhetta Jumalan mielen mukaan, se koituu meille parannukseksi ja pelastukseksi. Niin kuin tänään Joonakin tuolla puhui ja sanoi vähän asioita, kertoi siinä. Ja heti vähän sellaista murehti, että ei etten vaan rupesi ylpeilemään.
Ja tämä on Jumalan mielen mukaista murehtia. Ja se koituu Joonan elämään siunaukseksi. Ja samalla Jumala lupaa meille näitä, että me osaisimme laittaa ja antaa nämä murheet ihan täysin Jumalalle. Ja tässä kohtaa mulla on vastaus siihen, kun me murehdimme. Miten me voidaan toimia? Ja tämä Paavalin kirja Filippiläiselle 4. luvusta 6, 7, 8 jakeista. Siellä sanotaan näin. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja vielä veljet, kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa, jos on jokin avu, jos on jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Eli nyt tässä Jumala käskee meidän toimia tällä tavalla. Nyt kun meillä on niitä murheita, me ei oteta niitä itsemme päälle, yritetä itse niitä ratkoja, vaan me käydään ja tullaan. Ja niin kuin tässä sanoi, älkää mistään murehtuko, vaan kaikesta saattakaa pyyntönne rukouksella, anomisella, kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Eikö aika yksinkertaista? Eli jos mua nyt painaa vaikka joku talousongelma, niin mä tulen yksinkertaisesti sinne Jumalan sanan eteen. Ja kun Jumalan sana Jumala kehottaa meitä näin, niin mä kerron, Herra, mulla on nyt tämmöinen huoli ja murhe tässä, mutta mä tuon tämän kiitoksen ja anomisen kanssa sinulle, Herra, tiettäväksi. Ja sen tähden, koska sinä tiedät ja sinä pystyt ja sinä voit auttaa. Ja on monta murheita, mitä me ei voida tehdä, jotka hoitaa kunnossa. Ja sitten Jumalan rauha, joka on kaikkea meidän ymmärrystä ylempi. Mä oon ollut semmoisissa tilanteissa, että niin on myrskynyt ja on tuntunut ja tuntuu, että ei ole ulos päässyt. Ja sitten on kokenut se, että Jumalan rauha on tullut siihen hetkeen mun sisäiseen maailmaan. Ja se on varjellut ennen kaikkea mun ajatusmaailma. Se on vienyt pois niistä huolista, murheista. Ja Raamattu sanoo, että sydämestä elämä lähtee. Niin Raamattu sanoo, ja Jumalan rauha, se varjelee sinun sydämen maailmaa. Ja sitten on se toinen juttu, kun me annetaan niille, me vähän sivutetaan, että Jumala ja tulee sitä toivottomuutta, kun me ei luovuteta Jumala. Tulee vähän epäuskoa henkeäkin siinä sitten meille. Ja kuitenkaan ne sun elämän tilanteet ja ne murheet ei muutu. Niin eikö mulla ole vähän semmoisia kovapäisiä joskus, että toimitaan niin kuin Jumala tahtoo meillä toimitaan. Ja kun Jumalan rauha valtaa sut murheiden ja ongelmien tilassa tai missä tilassa ootkaan, niin se kertoo sulle suuren viestin. Se kertoo, minun käsissäni on kaikki. Minä hallitsen kaikki elämän tilanteet. Minä hallitsen sinun elämää. Ja tähän Jumala odottaa. Että näin voidaan kiitoksen ja anomisen kanssa tehdä hänelle tiettäväksi. Se on jotenkin niin Jumalan sydämen mukaista, että hänen lapsensa tuo hänelle nämä huolet ja murheet sinne Jumalan eteen. Ja tietenkin se inhimillinen puoli, että pitäähän meidän, jos on nyt jotain asioita, mitä me voidaan itse jollain tavalla vähän edesauttaa tai näin, niin totta kai meidän pitää se yrittää tehdä ja näin. Että ei se tarkoita sitä, että eihän me tämän jälkeen tarvitse enää mitään tehdä muuta kuin jäädä sohvalle makaamaan ja katsellaan kattoa. Ei se myös tätäkään tarkoita. Aina myös sen mahdollisuuksien mukaan, mitä on mahdollista, mutta joskus on tilanteita, ettei vaan ole mitään niin kuin mahdollista näiden murheita niin kuin hoitaa. Sitten mulla on täällä Luukkaan 18 ja 13. Siellä sanotaan näin. Mutta publikaani seisoi taaempana, eikä edes tahtonut nostaa silmiä taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntisille armollinen. Ja se on jännä tilanne. Ei tämä publikaani, hän vaan koki Jumala edessä, että nyt on ongelmia. Nyt on ehkä syntiä tullut edessä.
Ei hän lähtenyt hirveätä tiliä tekemään siitä. Hän koki sen, että hän on mies. Hän on se, joka tarvitsee nyt ennen kaikkea Jumalan kohtaamista. Ja hän ei muuta tehnyt kuin löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle armollinen. Se ei ole meidän monisanaisuudesta kiinni se, että kun meillä on ongelmia tai huolia tai murheita, me pitää ihan niin kuin koko ajan vaan ikään kuin tuottaa. Joskus Jumala kuulee ihan yksinkertaisen, muutaman sanan rukouksen. Ja sitten täällä sanotaan, Luukas 23, 44-48 sanotaan näin. Ja oli noin 6. hetki, niin yli kaiken maan tuli pimeys, joka kesti hamaan 9. hetkeen. Sillä aurinko oli pimennyt ja temppelin esirippu repesi keskeltä kahtia. Ja Jeesus huusi suurella äänellä ja sanoi, Isä, sinun käsisi minä annan henkeni. Ja sen sanottua hän antoi henkensä. Mutta kun sadanpäämies näki, mitä tapahtui, kunnioitti hän Jumalaa ja sanoi, totisesti tämä oli vanhurskas mies. Ja kun kaikki kansa ja ne, jotka olivat kokoontuneet tätä katselemaan, näkivät, mitä tapahtui, löivät he rintoihinsa ja palasivat itse kukin kotiinsa. Mä oon pitänyt siellä ollut maailman mahtavin hengellinen tilaisuus siellä, kun Jeesus vietiin ristille. Esirippu halkesi sieltä, kalliot järisi. Ja nyt nämäkin sadanpäämiehet ja se kansa, mikä siellä ympärillä oli, ja näki kaiken tämän tapahtuman. Se herätti heissä synnin tunnun. Se herätti kaiken sen, että he tarvitsevat Jumalaa. Ja niin kuin tässä sanottiin, he löivät rintoihinsa. Ja se tarkoittaa siihen aikaan, kun ihminen teki niin, että hän löi rintoihinsa. Se oli vanha tapa ihmisillä. Se kertoi voimakkaista tunteista, kun ihminen löi. Ja sitten se oli myös katumusta, syvää pahoittelua Jumalan edessä. Että joko hän on tehnyt väärin tai tehnyt suurta syntiä elämässä. Se tarkoitti myös sitä, se kun lyötiin rintoihin. Ja tietenkin se oli myös surun osoitus ja merkitys, kun he löivät rintoihin. Että he tajusi ja tiesi sen. Ja tuli sitä murhetta ihmisen elämään, sitä Kristuksen mielen mukaista murhetta, joka koitui sitten heille parannuksen. Ja se oli jännä tapa. Ja joskus kyllä tuntee itsensä myös Jumalan edessä. Eipä tässä oikein muuta voi, että mitä lähemmäksi tuntuu, että pääset Jumalan edessä, niin sitä pienemmäksi ja syntisemmäksi koet itseäsi. Ja joskus tulee se olotila vaan, että ei tässä voi muuta kuin lyödä rintoja sanoa, Herra, ole minulle syntiselle armollinen. Ja kiitos siitä, että Jumalan armo riittää tänään meille itse kullekin. Ja olet missä elämän tilanteessa vaan, on syntiä tullut tai olet kylmällä paikalla tai tarvitset semmoista, niin mä uskon, että on niin valmistettu Jumalan maailmasta, että Jumalan sana puhuttelee tälläkin hetkellä sun sydäntä. Ja se, niin kuin mä olen aina tahtonut sanoa, että vaikka minulla olisi 1000 kaunista sanaa teille, sillä ei ole mitään merkitystä, mutta kun yksi sana, Jumalan sana, koskettaa sinun elämää ja painaa ikään kuin sormen sinun elämään, sitä sanaa älä koskaan hylkää, vaan tartu siihen sanaan kiinni ja ota se ja elämä todeksi. Jos Jumalan sana kehottaa sinua tekemään tänään parannusta jostain synnistä, jos Jumala käskee tekemään parannusta sinun jostain vääristä asenteellisuudesta, jos Jumala haluaa jälleen uudistaa sun matkaliittoa tai pelastaa sun elämän tai jotain muuta ja koet sen Jumalan pyhän vaikutuksessa täällä tänään, että Jumala puhuu sun elämään, niin tämä on mainio hetki tulla sinne Jumalan alttarille, tuoda elämänsä ja Jumalansa ja rippeensä ja huolensa ja murheensa tänne Jumalan alttarille. Ja kun, niin kuin Raamattu sanoo, Jumalan käsi ei ole liian lyhyt auttamaan. Hän tietää ja tuntee sinut, vaan hän näkee sinut paljon. Ja Raamattu osoittaa, että Jumalan edessä ei ole mitään. Kaikki on salattu ja paljastettua.
Me voimme joskus leikkiä roolia, esittää ihmisten elämässä ja peittääkin asioita, mutta Jumala edessä me ei pystytä mitään peittämään. Hän tuntee, hän tietää sinut ihan tasan tarkkaan. Enemmän kuin me toinen tunnetaan ja tiedämme toisiamme. Ja se on hyvä, se on myös kuuliaisuutta ja joskus me voidaan kokea ajatella, että okei, että no kehtaanko mä tulla sitten tuonne alttariin, että tuo naapuri Erkkikin saattaa katsoa, kun mä oon ollut niin pyhä mies ja ainakin esittänyt hirveän uskovat, että nyt sä ajattelet, että mä oon hirveän syntinen. Tämä voi joskus saatana nostaa tällaisia esteitä sun elämään, älä vaan lähesty Jumalaa. Pysy kaukana Jumalasta, vaikka Jumala puhuu ja osoittaa sun selvästi sun elämään, että nyt on aika tehdä muutosta mun omassa elämässä. Lyödä kätensä sinne rintaan ja sanoa kylmästi Jumala, että Herra, mä olen ihminen, joka tarvitsen sua. Ja tätä mä teen päivittäin, hetkittäin, kun mä aamusti herään, niin mä sanon aina sanat, että kiitos Herra, että minä saan lähteä sinussa ja sinun kanssa tähän päivään. Ja se on jotenkin niin turvallinen olo luo omaa elämää, semmoinen, että mun ei tarvitse mennä tässä edeltä, vaan Jumala menee edeltä. Ja minä tulen suuren Jumalan perästä, joka valmistaa ja varjelee ja suojelee ja kantaa mun huolet ja kantaa mun syntisyyteni ja syyllisyyteni. Niin se on niin turvallista. Ja sen tähden mä haluan tänään kehoittaa, että ota Jumala todesta, ota Jumala ääni todesta omaa elämää ja älä tee tiliä, älä tee. Sinun oma liha sanoo aina, mitä Jumalan henki sanoo. Se vastustaa aina. Ja mä oon joskus ihan semmoinen hyväkin sille, että jos Jumala nyt puhuu ja käskee, että menepäs tonne suuntaan ja teet tuota, niin kyllä omasta lihasta nousee aina hirveästi niitä niin sanotusti tekosyitä. Ja silloin mä ymmärrän, että nyt saa liha vaieta mun elämässä. Että nyt se varmasti yrittää omaa lihaa ja joskus sieluvihammekin yrittää, että ei. Vaan silloin sitä enemmän mä asennun sinne Jumalan äänen puolelle ja sitä enemmän mä lähden sinne. Ja sitten mä oon saanut kokea niitä siunauksia ja voittoja omassa elämässä. Ja jotenkin koen näin ihan valtavasti täällä, että täällä on uskottu sun elämää armolahjoisi. Ja Jumala haluaa, älä laita niitä armolahjoisi sinne vakaan alle, vaan tuo ne tänään esille, jos koet saavan ilmestyksen tai profeetia tai tiedonsanoja, niin ole rohkea ja tuo. Ei me menetetä muuta kuin kasvonsa siinä, ja sillä on niin merkitystä. Ja joskus me saadaan profetoida ehkä väärinkin, mutta silläkään ei ole merkitystä, vaan sillä on merkitystä, jos se on Jumalan maailmasta ja se kohtaa sun elämään. Niin se on seurakunnille valtava rakennustyökalu. Ja jotenkin kaipaa enemmän seurakunnissa, kun vähän kierrelikään puhumassa, että enemmän olisi näitä Jumalan armolahjoja ja näitä työkaluja meidän elämään. Ja miksi? Siksi, koska me haluamme rakentaa seurakuntaa ja varsinkin tätä seurakuntaa. Ja Jumala on uskonut niitä. Ja jos sä katsot sillä tavalla, että no minäkö käyttäisin armolahjoja ja mulla olisi jotain armolahjoja, niin se ei olekaan meidän hyvyydestä tai onnistumisesta kysymys, vaan Raamattu kuvaa, se on armolahja. Sama kuin me olemme myös armosta pelastettuja. Ei omien ansioiden, ei omien tekojemme kautta. Ja tänäänkin rukoilija Jumala puhuu tuossa automatkalla, että Leiffi, että sun parhaiten tekosi on kuin saastainen vaate Jumala edessä. Emme voi mitään omilla teoilla ansioita tai lyödä ansioita Jumala, että Herra, kun minä olen niin onnistunut tai minä olen niin hyvä, niin eikö nämä kelpaa? Ei ne kelpaa Jumalalle. Jumala armo vaan. Se kun me ollaan saatu tulla uskoon, se ei ole meidän ansioita. Moni sanoo näin, että kun minä otin Herran vastaan, se on aivan väärä sana. Kun Jumala antoi armon sun aikaan ja sait ottaa Jumalan armosta vastaan,
Se on tuo todellisuus. Ja kaikki mitä sinun elämässä näkyy ja kuuluu, kaikkia hyviä asioita, tekoja, kaikki on Jumalan armoa sinun elämässä. Kaikki on Jumalan siunausta sinun elämässä. Ja tämänkö minä ymmärrän elämässä, niin mä en pysty mitään sanomaan. Mä en voi sanoa, että tämä on mun ansioita. Mutta yhtä minä yritän toteuttaa. Ja siihenkin minä tarvitsen Jumalan pyhän hengen voimaa, että minä olen kuulijani Jumalan ääneltä. Raamattu sanoo, että kuuliaisuus ja tottelevaisuus on enemmän kuin mikään meidän tekomme tai ansiomme tai me uhrimme Jumalan edessä. Vaan se on suurta arvoa. Ja Raamattu sanoo, tottelevaisuus on noituuden syntiä Jumalan edessä. Ajatelkaa. Aika voimakkaasti, jos me ollaan tottelemattomia Jumalan lapsia, niin kuvataan näin vahvasti. Ja mä oon joskus siitä alueelta puhuttu. Ja me halutaan olla kuuliaisia. Ja me kelpaamme just tämmöisenä kuin me olemme. Me ei tarvita olla mitään roolin kantajata, vaan Jumala on kutsunut semmoisen, hän on luonut semmoisena kuin sinä olet. Ja Jumala rakastaa ennen kaikkea ihmisen aiteutta. Sitä katsoo, että ei Jumala sua rakasta, että okei, sinussa on virheitä tai epäonnistumisia. Leifissä on puutteita, paljonkin on puutteita, virheitä. Mutta ei se Jumalan rakkaus siitä huolimatta väisty sinun elämästäsi. Ja Raamattu sanoo, pyrkikää täydellisyyteen. Raamattu sanoo, pyrkikää täydellisyyteen. Että me uskossa asennoitutaan. Että me halutaan tehdä Jumalan kanssa. Me emme tee maailman kanssa kauppaa. Me emme tee itsemme itseään Jumalan kanssa. Kun jotkut kulkevat sillä tavalla tätä hengellistä elämää, että kun minun tahtoni on Jumalan tahto. Ja silloin me ollaan aivan hukassa. Kyllä se pitää olla aivan toistepäin, että me kyselemme pieninä ihmisinä, Jumala, mikä on sinun tahto minun elämässä? Ja nyt kun mä saan kuulla sen, että Jumalan tahto on tämä minun elämässä, kun kuulet tänään, mikä on Jumalan kehoitus sun elämään, on se sitten parannuksen teko ynnä muuta, niin älä sitä hylkää ja lähde siihen. Miksi näin? Koska se koituu sun elämää siunaukseksi. Ja me muistetaan aina, mikä edellä me mentään, että Raamattu ei ole pelastanut, eli Jumala ei ole pelastanut meitä tätä aikaa varten. Sen tähden, että mun elämä vaan ikään kuin kukostas, mun talousongelmat ikään kuin olisi kaikki hirveässä. Mä saisin tehdä valtavasti lomaa, matkoja ja ynnä muuta tämmöistä. Ei se ole Jumalan tarkoitus. Vaan hän pelasti meitä iankaikkisuutta varten. Ja kun me näemme Jumalan lapsia, me näemme vanhojakin uskovaisia, niin kyllä he käyvät monen tuskan, ahdistuksen, koettelumuksen kautta sinne. Ja ne vaan on sen tähden, että Jumala saa enemmän sijaa ja meistä tulee enemmän Jumalan lapsia. Ne koettelut on uskottu niin paljon sun elämään. Ja jotenkin koen sanoa vielä tällä tavalla, että kun me joskus ajatellaan näin, kun me kuullaan suuria puheita ja tämmöisiä, että nyt kun ihminen antaa ja haluaa antaa, niin voi hyvän aika, silloin saatana hyökkää sun elämään. Ja tuntuu, että nyt se tuhoaa sit sun elämää. Jos mä lähden tällä antautumaan kokonaisvaltaisesti Jumalalle, se on totta, että saatana ei siitä tykkää, kun haluat olla kuulijainen ja toteuttaa Jumalan sanaa. Ja joo, hän hyökkää silloin. Mutta jos me tunnemme Jobin kirjoitukset, niin saatana halusi koetella Jobia, mutta Jumala antoi vallan koetella just sen verran, minkä Jobi kesti elämässään. Eli tämä osoittaa sitä Jumalan valtasuuruutta ja herrautta meidän elämässä, että sen, minkä Jumala uskoo meidän elämään, niin sen myös me kestämme, olkoon ne sitten mitä hyvänsä, myrskyjä, koettelemuksia, vaikeuksia meidän elämään. Ja ne pitää joskus eroittaa meidän elämästä. Joskus on niitä myrskyjä ja niitä ongelmia, mitä minä itse aiheutan. Ne ei ole niitä, mitä Jumala on sallinut tai tällä tavalla. Joskus pitää erottaa. Ja se, että kuitenkin mä rakastan julistaa aina Jeesuksen ristin työstä ja se, että mä rakastan sitä työtä, mä haluan päästä syvemmälle siihen ristin rakkauteen ja tuntee, kokea ja arvostaa ja ymmärtää,
että joku rakasti minua niin paljon. Hän antoi henkensä ja ne kaikki kärsimykset, niin kuin Jesaja 53 kirjoittaa, hän ei ollut edes ihmislapsen kaltainen. Niin paljon häntä ruoskittiin, hakattiin ja minkä tähden? Ei hänen tähtensä, hän oli täydellinen, hän oli synnitön, vaan ja ainoastaan meidän rikkomusten, meidän pahojen tekojen tähden. Sen tähden, kun me itse kukin vaelsimme eksyksissä, että hän oli se täydellinen uhrikaritsa, se viaton karitsa, joka vietiin sinne keritsää edellä. Hän ei suutansa avannut. Ja hän olisi vain sormia näpsäyttämällä voinut, että Jumalan sotajoukot olisi tullut ja ihmisvalta olisi murrettu. Mutta häntä ei pitänyt naulat siellä ristillä, vaan se rakkaus, se Jumalan rakkaus, mikä täällä tänään puhuu sun elämään. Se piti hänet siellä meidän syntiemme, meidän rikostemme, meidän tähtemme. Ja tämä rakkaus puhuu sulle tänään, ja se on puhunut sun elämään. Älä käännä selkää aina Jumalalle. Älä ole semmoinen ihminen, että se on vähän väliä. Mä olen kuullut aina tämä Jumalan sana, niin kuin Seppukin sanoi, että se olisi semmoista tuoretta, että ei olisi vaan meidän tapojen mukaan, että se on hyvä juttu, kun mä käyn sunnuntaina kirkossa ja piste. Vaan annetaan se tulla todelliseksi ihan meidän elämään, joka soluun asti, että me tiedostamme, koemme, että joku rakastaa meitä näin paljon. Ja rupean päättelemään tässä, mutta haluan vielä psalmin kirjasta Daavidista pienen pätkän sanoa. Psalmi 51 ja jakeesta 3 ja 6 ja vähän käyn sitä psalmia läpi. Ja me tiedetään, että Daavid oli suuri Jumalan mies. Ja Jumala oli voidellut Daavidin paimentamaan Israelin kansaa. Hän oli valinnut, Daavidille oli tullut kutsu. Mutta siitä huolimatta, vaikka Jumala valtoutti ja näin vallitsi Daavidin elämää, silti hän ei ollut synnitön. Ja Raamattu osoittaa, että Daavid lankesi syvästi omassa elämässään. Hän lankesi todella syvästi omassa elämässään ja mä uskon näin, että niin joskus meille itse kullekin tulee näitä lankemuksia meidän elämään. Me kompustetaan tai mennään vanhaan jonnekin tottumukseen tai syntitapaan. Ja me ymmärretään se elämässä, että meillä ei todellisesti ole varaa leikkiä synnin kanssa. Koska saatana ja Jumala, ne on niitä, jotka hallitsee koko tätä luomakuntaa ja hallitsee elämää. Ja niiden voimat ovat niin suuret voimat, että me nähdään ja kuullaan, kun saatana valtaa ihmisiä, tulee henkivaltoja, riivoja, valtoja, huumeiden, ongelmien kanssa, ja kuinka ihmiset sortuvat tuhoon. Ja mäkin olen päihdetyötä tehnyt 17 vuotta ja näin on aikamoisia elämän tarinoita, tilanteita ja sitä, mitä saatana oli sitonut ihmisten elämään. Ja kaikista yhteiskuntaluokista, ollut virkavallasta, eduskunnasta, ollut romanikansa, ollut kaikkia, olleet hoidossa siellä. Niin se saatana ja se synti ei kato, oletko joku arvostettu tai oletko hyvässä ammatissa tai mikä hyvänsä. Synti ei kysy lupaa sinun elämästä, jos se tulee. Ja synnin voima on niin valtava, että sinä et hallitse syntiä, vaan synti hallitsee sinun elämää. Ja sen tähden meillä ei ole koskaan varaa leikkiä edes vähän synnin kanssa. Ja rukoukseni on myös, että Herra, anna mulle semmoista oikein syntiä kohtaa, semmoista arkuutta ja pelkuutta ja oikein vihaa ja inhoa kaikkia syntiä saastaista vastaan, että mä varjelun tältä. Ja totta kai Jumala varjelee. Ja näin oli myös tapahtunut Daavidin elämää. Ja mä luen tästä psalmi 51. Jumala, ole minulle armollinen hyvyytesi tähden. Pyyhi pois minun syntini suuren laupeutesi tähden. Peset minut puhtaaksi rikoksestani. Puhdista minut synnistäni, sillä minä tunnen rikokseni ja minun syntini on aina minun edessäni. Sinua aidota vastaan minä olen syntiä tehnyt sitä, mikä on pahaa sinun silmissäsi. Mutta sinä olet oikea puheessasi ja puhdas tuomitsessasi. Ja sitten hän jatkaa täällä. Peitä kasvosi näkemästä minun syntejäni. Pyyhi pois kaikki minun pahat tekoni.
Jumala, luo minuun puhdas sydän, anna minulle uusi vahva henki. Älä heitä minua pois kasvoisi edestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle jälleen autuutesi ilo ja tue minua alttiuden hengellä. Ja mua siunaa se, että kun nyt oli tullut syntiä Daavidin elämään, ja niin kun tulee syntiä meidän elämään, niin se on syvä katumus. Ja kuinka syvästi Daavid tässä rukoilee parannuksen tekoa Jumalan edessä. Ja hän rukoilee, Jumala, älä ota pois pyhää henkeäsi. Anna jälleen kokea sitä, mitä mä oon kokenut sun läsnäolossa, sun kanssa siellä terveellisessä suhteessa. Ja se, jos Jumala ottaa pyhää henkeä pois meidän elämästä, silloin me olemme hukassa meidän elämässä. Ja tänäänkin Jumala haluaa varmasti meitä täyttää pyhällä hengellä, kosketella syvästi ja poltata veri on avoin lähde tänäkin päivänä. Kaikkia syntiä saastaistu vastaan ja kaikki ne sun huolet ja murheet, niin me otetaan uskossa oikein kiitoksen kanssa. Tänään tuodaan ne kylmästi sinne alttarille. Ja jos olet uskossa vähän kylmennyt tai on tullut syntiä, niin tänään on se armon päivä, se suuri armon päivä, että jos sä saat jälleen uskossa oikein uudistaa matkaliittoja, tehdä päätöksiä Jumalan edessä, Herra, tässä on koko roskasakki, ota minut kokonaan, ota minut täydellisesti. Ja nämä on asioita, nämä on murheita, kun me tällä tavalla murhehditaan Jumalan edessä. Herra, että mä pääsen, niin kuin Daavid oikein murheiden kanssa, mä pääsen, Herra, lähemmäksi. Mä saan jälleen syntini anteeksi, uudistaa matkaliittoni, kokea valtavaa pyhän läsnäoloa. Niin tämä on varmasti asia, mikä Jumala kuulee sun elämässä. Ja näitä ajatuksia Jumala on laskenut mun sydämeen ja näitä halusin tuoda. Ja sen mä sanon, että kun mä astun tälle paikalle, mä koen valtavan pieruuden suuren Jumalan edessä. Ja se on monta taistelua ja monta rukousta, kun saan jonkun tämmöisen sanan Jumalan maailmasta. Ja kävelen rukoilemassa, pyydän rukoilemaan ja sitä ei oteta vaan. Mä en osaa tehdä luentoja eikä halukkaan. Eikä halua olla mikään teologi, että mä olisin joku hirveän viisasta ja oppinut. Mulle riittää se pelkkä suhde Kristukseen ja Jumalan armo mun elämään. Ja se on mulle täyttä teologiaa, se on täyttä suhdetta Kristukseen. Ja tähän Jumala meitä kutsuu. Ja varmasti täällä avataan alttari tänäänkin ja kehotan, kun olet kuullut Jumalan äänen ja tarvitset Jumalan kosketusta, niin Jumala taivas on auki sinun kohdallaan. Älä katso ihmisiä, älä anna niiden tunteiden tai ajatuksen tai minkään muun olla esteenä, vaan ole rohkea ja tule. Sä tulet oman suhteesi kanssa, sä tulet omien ongelmiesi kanssa. Ja Jumala haluaa niihin kiinnittää katseensa ja voimansa tänäkin päivänä. Kiitos siitä, että jaksoitte kuunnella taas kerran tämmöistä heikkoa ja vajavaista palvelijaa. Mutta me uskotaan siitä, että Jumala on ollut täällä meidän kanssamme ja keskellämme. Ja Jumala on puhunut sinun ja minun elämään. Ja ollaan tässä vielä hetki rukouksissa.